Todennetaanpa nyt sitten käytännössä, kuinka helppoa puhelin- ja mobiili-integrointi SharePoint-serviceen tunnistusmenetelmien osalta on. Eli nyt minulla on tässä meidän yrityksen etusivu auki, josta on tarkoitus siirtyä meidän testi SharePoint-saittiin käyttäen ensin vahvaa tunnistusmenetelmää ja nimenomaan mobiilisellaista. Otetaan käyttöön mobiilikansalaisvarmenne. Toimii puhelimessa, kun puhelimessa lähestulkoon. Ensimmäisenä syötetään puhelinnumero, johon tunnistuspyyntö halutaan lähettää, jonka jälkeen meidän pitää myös tietää salasana, koska ilman tätä salasanaa me ei voida tätä tunnistuspyyntöä välttämättä numeroon lähettää ja se estää ylimääräisten tunnistuspyyntöjen lähetyksen. Jatketaan itse puhelintunnistukseen. Ja nyt puhelimeen saapuu selaimessa esitetty istuntotunniste ja näiden kahden tiedon tulee olla yhtenäväisiä, jotta me tiedetään, että ollaan hyväksymässä oikeaa selainistuntoa. Syötetään meidän PIN-koodi, jolla me samalla myös allekirjoitetaan tunnistuspyyntö meidän salaisella avaimella, joka sijaitsee meidän SIM-kortilla. Ja tämä myös tarkoittaa sitä, että tähän tunnistusmenetelmään ei phishing tai troijalaiset kovinkaan helposti pääse käsiksi. Ja siirrytään itse SharePointiin. Ja nyt ollaan tunnistauduttu vahvasti SharePoint-saitille. Sirukortilla SharePointiin tunnistautuminen käy näin helposti. Olemme siis yrityksemme etusivulla tarkoituksena siirtyä meidän testi SharePoint-saitille käyttäen vahvaa tunnistusta ja esimerkiksi virkamieskorttia. Valitsemme tunnistusmenetelmän ja koska itse tunnistevälinettä ei löydy tietokoneen lähettyviltä tai kortin lukijasta, pitää se sinne syöttää. Kortti löytyy lukijasta nyt. Seuraavaksi syötämme kortin PIN-koodin kortinlukijaohjelmistoon, jonka hyväksymällä allekirjoitamme tunnistuspyynnön ja pääsemme vahvasti tunnistettuna käyttäjänä SharePoint-saitillemme.